herkullisina, eli käykää hakemassa pussillinen latritsaa joko sinne katsomon puolelle. Herkullisua. Mikään katseen takaisin tuonne hakeuran puolelle, niin joka on tähän viikonloppuna muutettu. Hetken kuluttua valot syttyvät ja sammuvat joten ja lähdetään liikkeelle ja matkassa. Ja tässä parissa numerolla 42 Joni Viitala yhdessä Pekka Kelanderin kanssa. Markus Määttösen kanssa Ford Fiestar 2 ja Lauri Joona siis Tunturirallissa maalissa. Vasen nopee ahdas, yks. Elikkä vasen nopee ahdas. Yks, lyhyt vasen K. Ja oikee helppo, 5. Hae vasen nopee ahdas, 3. Pikku nyppy, vasen täys, 7. Pitkä vasen nopee pidä. Toistan, pitkä vasen nopee pidä. Jatkuu nyppy, heti oikee nopee kirraa, pidä. Heti pirun pitkä vasen nopee aukee. 7. Maali. Ollut jo pitkän aikaa. Rallin maailman mestaruutta. Kolme, pitkä vasen K, sumppu, lopussa yli, heti oikee eri. 5, vasen helppo, lopussa yli. 5. Oikee helppo. 101. Oikee.